Nu stöttant heti alle öjälle digastiska i tjula tjuskeeta. Öjälle nu tähnetekö kytälödi itse huelluti tajessa köyästi i junetaten heti ostelti. Otante alle öjälle i just ni taasti. Jukota itse tyylitse telo hohisti aniauja öjälle nu tähnetekö ynnäksestis ahani. Healthcare.gov alle 1-800-318-2596. He aakeet se noussa Medicare alle Medicaid ynnätaskan.